Oikein hyvää aamupäivää teille kaikille minunkin puolestani. Ja se, että minkä takia olen tässä puheenvuoroa pitämässä, niin ei liity niinkään tähän nykyiseen työhön, jota olen puolen vuoden aikana tehnyt, vaan aikaisempaan työrupeamaan Tampereen kaupungin perheoikeudellisissa palveluissa, missä työskentelin ensin olosuhdeselvityksiä tekevänä sosiaalityöntekijänä ja sen jälkeen sitten johtavana sosiaalityöntekijänä yhteensä 14 vuoden ajan. Ja nyt laitetaan sekuntikellot käyntiin sitten, että pysytään aikataulussa. Eli tätä puheenvuoroa varten kävin sitten vielä vähän päivittämässä vaativien eropalvelujen tilannetta siellä perheoikeudellisissa palveluissa, eli kävin keskustelua selvitystiimin kanssa tästä nykytilanteesta. Joten nämä ajatukset, joita esitän, niin on aika pitkälle sekä tiimin että minun yhteisiä ajatuksia. Ja näkökulma on todellakin puhtaasti käytännön työstä lähtevä ja samalla äärimmäisen pelkistetty näkökulma ja pelkistetty puheenvuoro. Me kaikki, jotka täällä ollaan läsnä, niin tiedetään, että pitkittyneissä ja komplisoituneissa eroriidoissa, eroprosesseissa lapset on ne, ketkä kärsii kaikista eniten. Ja silloin tietysti pitäisi asettaa se kysymys, jos OT-toimintaa ajatellaan, että miten OT-keskustoiminta voi helpottaa näissä kroonistuneissa eroprosesseissa eläviä lapsia ja heidän tilannettaan. Ja se on tavallaan tämä ajatus tässä takana. Ja kun eroprosessi on pitkittynyt, niin silloin se aina tarkoittaa sitä, että lapsen asioita käsitellään oikeudessa. Ja se taas tarkoittaa käytännössä sitä, että aina perheen tilanteesta tehdään ainakin yksi olosuhdeselvitys, usein useampiakin valitettavasti. Tänä päivänä tilanne on se, että ne riidat todella kroonistuu ja pitkittyy pahimmissa tapauksissa. Ja usein sekä tai ennen näitä olosuhdeselvityksiä, usein niiden aikana ja myös niiden jälkeen sitten esimerkiksi lastensuojelu työskentelee perheen kanssa. Perheneuvola on tyypillisesti mukana näissä vaikeissa tilanteissa ja myös lukuisia muita tahoja. Tampereella yliopistosairaala on, lastenpsykiatria on näissä usein mukana. Ja näihin tilanteisiin liittyen niin OT-keskuksen rooli näin hyvin kahtalaisena. Eli toisaalta jos ajatellaan tätä perustyötä, mitä näissä tilanteissa tehdään, eli tätä olosuhdeselvitystyöskentelyä, niin siinä tietysti on lapsen etu ja myöskin vanhempien etu se, että ne selvitykset tehdään mahdollisimman huolella ja suurta ammattitaitoa käyttäen. Ja erityisesti niin pienissä kunnissa tilanteet valitettavasti on niin, että tietenkin, tai se on positiivista, että olosuhdeselvityksiä tulee tehtäväksi harvoin, harvakseltaan silloin tällöin, mutta se huono puoli tietysti siinä on se, että työntekijät joutuu tekemään niitä oman työnsä ohessa, vähän jos nyt sanotaan ikävästi, niin vasemmalla kädellä, koska on kiireellisiä lastensuojelutehtäviä, mitkä menee aina edelle. Ja se tarkoittaa tietysti myös sitä, että ei kerry sellaista ammattitaitoa kuin näissä keskitetyissä yksiköissä, missä tehdään pelkästään olosuhdeselvityksiä. Ja tässä näin sen OT-keskuksen roolin niin, että etenkin pienten kuntien työntekijät hyötyisi siitä, että aina kun he tekevät olosuhdeselvityksiä, niin olisi saatavilla konsultointiapua ja asiantuntija-apua. Mutta tietenkin myös isommissa kunnissa, niin kuin Tampereella, niin työntekijät hyötyisi tietyissä erityiskysymyksissä konsultaatiosta. Esimerkiksi jos nyt nostetaan nämä asiat, mitkä paljon on ollut pinnalla ja tänäänkin on jo mainittu esimerkiksi kunniakäsitykseen liittyvän väkivallan uhka tai vaino, vieraannuttaminen, toisen vanhemman vakava psyykkinen sairaus. Nämä ovat sellaisia tilanteita, joissa kokeneetkin olosuhdeselvittäjät kaipaavat konsultointiapua. Ja OT-keskuksen rooliin liittyen erityisen kiinnostava minusta on se ajatus, että OT-keskuksesta voisi esimerkiksi työpari rantautua tai jalkautua vaikkapa sitten selvitystyöntekijöiden tueksi siihen selvitysprosessiin tai osaan siitä. Se on minusta erittäin tervetullut ajatus, kun se suunnitellaan huolella ja myös vanhemmille perustellaan. Tässä on viitattu näihin perheisiin, Nanna varmaan viimeisimmäksi siihen, että nämä perheet, joissa nämä eroprosessit pitkittyy, niin on sellaisia, joille, jos kärjestetysti sanoo, niin viranomaiset ja muutkin tahot, niin on,
on niin kuin joutunut nostamaan kätensä ylös, että ei tavallaan ole olemassa niitä apukeinoja. Ja toki tilanteet usein näiden perheiden kohdalla on sellaisia, että he ei varsinaisesti haekaan apua, mutta he on yhteydessä useisiin viranomaisiin esimerkiksi tekemällä lastensuojeluilmoituksia jatkuvasti toinen toisistaan ja ottamalla yhteyttä sosiaalipäivystykseen, että nyt toinen vanhempi ei ole palauttanut lasta tai nyt se uhkaa, että se vie sen ulkomaille. Ja sillä tavalla perheen ympärillä on paljon auttavia tahoja, mutta kaikki toteaa sen yhdestä suusta, että me ei voida tehdä mitään. Tämä oli sitä todellisuutta sen 14 vuoden ajan, mitä perheoikeudellisessa palvelussa tein töitä, niin ne oli toistuvasti niitä tilanteita, joissa viranomaiset oltiin tuskastuneita ja turhautuneita ja ennen kaikkea sen takia, koska nähtiin se, että miten se jatkuva riitely, mitä se tekee lapsille. Se oli nähtävissä siinä koko ajan, mutta oltiin keinottomia niiden tilanteiden edessä ja se on aika lohdutonta. Ennen kaikkea lasten kannalta se, että sitten jos se tavallaan se ensimmäinen, mä korostan sitä, että tämä on kärjestettyä puhetta, mutta että jos tavallaan se ensimmäinen toimenpide on sitten se huostaanotto, että jotain tapahtuu, niin onhan se lasten kannalta ihan mahdoton tilanne. Nanna tuossa mainitsi sen, että OT-keskuksille, niin se yksi tehtäväalue on se, että juuri tämän tyyppisissä tilanteissa, joissa ei ole niitä auttamiskeinoja toistaiseksi vielä löydetty, niin OT-keskus olisi sellainen paikka, jossa näitä keinoja voidaan moniammatillisten tiimien ja näiden rakenteiden kautta sitten löytää, niin nyt näihin vaikeisiin huoltoriitoihin on nyt löydetty tämä Hollannin malli, josta te varmasti monet olette kuulleetkin, ja niin sitä ollaan varmasti tänne Tampereellekin rantauttamassa. Ja tosiaan Espoossa on nyt käynnissä paraikaa ensimmäinen ryhmä, ja olin tässä viikolla yhteydessä Pekka Holmiin, joka on dialogikin, tai pitäisikö sanoa dialogikin, työntekijä, perheterapeutti, työnohjaaja, kouluttaja ja mitä kaikkea muuta, niin hetken Pekka Holmia haastattelin ja olin utelias kuulemaan siitä, että minkälaisia vanhempia sinne ryhmään on nyt sitten saatu. Ja hän sanoi, että juuri näitä vanhempia, joilla on vuosien huoltoriidat, kierteet taustalla ja jotka jatkuvasti on tehnyt lastensuojeluilmoituksia toinen toisistaan, eli juuri niitä vanhempia, joiden suhteen ollaan jouduttu nostamaan kädet ylös monissa tilanteissa. Ja Pekka oli haastatellut nämä kaikki 12 vanhempaa, ketkä siihen ryhmään tuli, ja sen takia hän on niin kuin siinä, tiesi tämän asian ihan tarkalleen. Ja se, mikä on mielenkiintoista, niin siellä Espoossa on sovittu myös siitä käräjäoikeuksien kanssa, että kun vanhemmilta edellytetään tähän ryhmään osallistuessa, niin keskeyttää mahdollinen huoltoriitaprosessi, jos se on juuri silloin meneillään. Mutta että oikeuksien tuomareiden kanssa on sovittu niin, että jos vanhemmat haluavat ryhmän jälkeen jatkaa sitä prosessia, niin he pääsevät jatkamaan sitä aivan siitä pisteestä, mihin he ovat jääneet. Eli tämmöinen optio tavallaan, että ettei mene hukkaan se aika. Tähän ryhmämalliin vielä en malta olla sanomatta sitä, että keskeistä siinä on se, että se tapahtuu ryhmässä ja sitten myös se, että siinä otetaan verkosto mukaan. Ja vielä siinä ryhmässä toimimisessa keskeistä on se, että enää ei vaadita vanhempia siihen, että heidän täytyy yrittää yhteistyövanhemmuutta, vaan keskeistä on kummankin vanhemman suhde lapseen ja tässä on lanseerattu tämä rinnakkaisvanhemmuuden käsite, joka on syytä meidän kaikkiinkin ottaa käyttöön. Se kuulostaa erittäin järkeenkäyvältä. Hyvin lyhyesti sitten näistä haasteista ja mahdollisuuksista, eli ne aina kulkee käsi kädessä. Liittyen nyt näihin rakenteisiin, mistä täälläkin on tänään jo aamupäivällä puhuttu, niin rakenteet on, näen, että ne on myös mahdollisuus, mutta toivon, että siihen kiinnitetään suunnittelussa erityistä huomiota sen takia, että kun tavallaan
eihän niin kuin mitään uutta, sellaista uutta ei välttämättä olla luomassa. On olemassa erittäin hyviä, päteviä, rautaisia ammattilaisia maailma täynnä tälläkin hetkellä, ja on erilaisia konsultointimahdollisuuksia, yhteistyörakenteita jo nyt. Niin se, että se mitä luodaan uutta, niin sen pitää todella olla riittävästi uutta, ja se pitää organisoida niin, että riittävän, tai mä ajattelen, että selkeys on niin kuin siinä ihan se A ja O, että jos se on jotenkin kauhean monimutkainen se rakenne, niin silloin ne työntekijät, jotka sitä konsultointiapua esimerkiksi tarvitsee, niin he ei löydä koskaan sitä heille suunniteltua apua, että äärimmäisen selkeä organisointi ja sitten se massiivinen tiedottaminen, kun se rakenne on saatu valmiiksi, niin se tieto leviää joka ikiselle työntekijälle, joka apua mahdollisesti tarvitsee. Niin silloin ei käy niin, että tulee tämä satu keisarin uusista vaatteista toistumaan. Tämä on taas niitä kärjistyksiä, mutta täytyy aina jotakin pirujakin maalailla seinille. Mutta mä luotan ja uskon siihen, että tätä nyt on suunniteltu sen verran paljon ja niin useissa eri tavallaan eri tason niin työryhmissä, että tämä saadaan järjestettyä hyvin. Ja niin kuin on todettu tässä monesta suusta, että tämä on ihan välttämätön saada tämä OT-keskusasia järjestymään. Luotan kyllä siihen. Eli itse asiassa visio tästä OT-työskentelystä niin on tässä jo tullut kerrottuakin, eli ajatuksena nämä konsultointimahdollisuudet ja mahdollisesti ihan paikan päälle avuksi tuleminen ja sitten tämä ryhmämallin toteuttaminen Pirkanmaalla. Näen, että tämmöinen työskentely olisi ehdottomasti sitä OT-keskuksen alaista toimintaa, ja Pirkanmaallahan on jo suunnitelma olemassa, kun kaksi näitä dialogikin työntekijää on lähdössä Italiaan kouluttautumaan ensi keväänä, niin sitten on ajatuksena, että jo ensi syksynä Pirkanmaalla voitaisiin pitää ensimmäinen koulutus, jossa sitten koulutetaan paikallisia osaajia näiden tämän ryhmämallin vetämiseen. En tiedä, kerkeääkö OT-keskus tähän aikatauluun mukaan, mutta näen, että tämä olisi ihan ilman muuta semmoista OT-keskukseen kuuluvaa työtä. Eiköhän se ollut siinä. Kiitoksia.